yllätys siellä. Olisiko isäntäseuran väri? Noora Koskela Koivistolta lähtee ensimmäisenä. Katsotaanko tytöt tulevat lähemmäs. Kyllä, numero 11 kärjessä Noora Koskela Koivisto ottaa todella kovan alkukiihtyksen. Peränsä Noora Koneli Jetsin kisameikoista. Lahden Ahkerasta. Siinä kärki nelikko tällä hetkellä. 250 metriä juostu. Lahden värit siirtyvät kärkeen siellä. Rosaniittyviltä nyt ensimmäisenä. Juoksijoiden jono venytty todella pitkäksi. Ennakkoin Rosaniittyviltä onkin suosikki tässä. Hänellä on levytilastoa 3.28, mutta tuntumassa. Myös Tapiolasella Rossi ja tuossa Oinonen tästä molemmat juoksijat 3.29. Ensimmäinen kierros lahtelaisen väleissä. Rosaniittyviltä joukkoa. Kohta tullaan puoleen matkaan. Noin 1.40-1.39 saattaa olla puolematkan väliaika. Ihan mallikasta vauhtia nyt liikkeelle. Tässä ollaan tekemässä kauden parhaita tuloksia. Tessa Oinonen Karola Kataista siirtynyt johtoon. Valittaa tässä suoralla Rosaniittyviltä. Sinne Rossi Espoon Tapioista kolmantena. Ja Koskela Koivisto neljäntenä. Tästä yhdessä kuitenkin. Karhulan värit kärjessä. Vielä 300 metriä matkaa maaliin. Tessa Oinonen joukkoa. Takaa sieltä tulevat, ei tarvitse katsoa taakse. Tällä hetkellä etumatkaa noin 8 metriä. Rosaniittyviltaan etäisyydet 4 ensimmäisen kohdalta aika selkeät. Sitten 5. tilasta onkin tiukempaa 4 tyttöä siellä aivan tasoissa. Ainakin Seinäjoen ja Tampereen värit näkyvät siinä. 200 metriä maaliin. Tessa Oinonen edelleen kärjessä. Etumatka ehkä noin 12 metriä tällä hetkellä. Kolmostilasta alkaa tulla tiukempaa taistelua. Noora Koskela Koivisto on hiukan saavuttanut siellä Selene Rossi ja tullaan loppusuoralle. Karola Katajaiset, Tessa Oinonen ensimmäisenä 80 metriä matkaa maaliin. Pitääkö etumatka loppuun asti? Hyvää tiukkaa taistelua kolmos sieltä. Noora Koskela Koivisto kotikentällä tulee hyvin nostaa joukkueensa kolmanneksi. Mutta kärjessä maaliin ensimmäisenä Tessa Oinonen, Karola Katajaiset. Toiseksi Rosaniittyviltä Lahden Ahkera. Noora Koskela Koivisto kolmanneksi näin. Selena Rossi Espoon Tapioista 4. Ja Jenna Ojaniemi Seinäjoen urheilijat 5. Hieno loppukirin ottaa Inka Elamaa Kuivasjärven Auro ohi.